hyvää iltaa, arvoisa jääkiekkoyleisö. Se on talvi olympialaisten huumaa. Siellä pitäis olla kylmää, mut siellä onkin kuumaa. Jääpä toisinsa, kun törmää, femmat vaihtuu. Ja siellä nekin valmistautuu viikaan taisteluun. Siellä on nähty Tami Tamminen. Siellä on nähty Esa Tikkanen. Siellä on ollut Raipe Helminen. Mut hei Jari, antaisit sä nimmari? Ne sirklaa oikealle ja vähän vasemmalle. Ne pujottelee kun mikäkin palanderin talle. Ilma peinit ja molari menee hajalle. Hei Jari, kato mitkä bauerit. Erkka, Jarmo ja Jari ja Timo Jutila. Siin on valmennustiimi, josta lähtee hyvä tutina. Nyt jätkät jouvat päähän ja bauerit jalkaan. Mailat jäähän, kekko tippuu, peli alkaa. Pitkä päätyy ja joka jannu perää. Siin vaiheessa viimeistään jo merta rantaa herää. Erkan ansiosta pysyy lapa ehjänä. Erkan ansiosta strategia kestävä. Nyt siellä on Teemu Teme Selänne. Siellä on Juha-Matti Aaltonen. Siellä on Pilström sekä Jokinen. Mut hei Jari, antaisit sä nimmari? Ne sirklaa oikealle ja vähän vasemmalle. Ne pujottelee kun mikäkin palanderin kalle. Ilmapeinit ja molari menee hajalle. Hei Jari, kato mitkä bauerit. Hei Jari, mitkä bauerit? Ne sirklaa oikealle.